voi sanoa, että ei paljon vaikeampaa hommaa olisi itselleen voinut keksiä kuin se, että lähdetään jostakin nollasta tekemään teknologiayritystä, jonka tarkoitus on viedä kehittyviin maihin uusiutuvan energian ratkaisuja. Et ilman rahoitusmahdollisuuksia niin ei sinne maailmalle mennä. Finnvera on ollut matkassa oikeastaan siitä lähtien, kun päätin, että firma tulee tekemään näitä uusiutuvan sähkön ratkaisuja. Se, että me sitten sen sijaan, että käytetään fossiilisia polttoaineita tai mietitään jotain ydinvoimalaitoksia maahan, jossa ei ole kehittynyt infrastruktuuria, niin sen sijaan, että me otetaankin niitä paikallisia energialähteitä, niin kuin jossakin Afrikan maissa aurinko, niin onhan se vain järkevää. Me valjastetaan esimerkiksi jätteet tai nämä biomassat, mitkä tällä hetkellä jää hyödyntämättä sähkön tuotantoon. Nyt vuosia, kun on tässä vierinyt ja päässyt sitä ensimmäisestä pienlainasta eteenpäin, kyllä voi sanoa, että alkaa olla jossain määrin jopa henkilökohtainen suhde hyvinkin omaan yhteyshenkilöön, että ollaan viikoittain yhteyksissä, jos ei naamatusten, niin puhelimessa tai sähköpostitse. Finnveran rahoituksen avulla esimerkiksi ollaan tosi hyvin päästy toteuttamaan hankkeita ja ollaan saatu käyttöpääomaa siihen, että ollaan päästy kasvamaan orgaanisesti aika hyvin. Meillä kaikilla on kuitenkin jonkinnäköinen henkilökohtainenkin ambitio siihen, että me tehdään jotain hyvää. On esimerkiksi se, että me viedään syrjäseudulle sähköt johonkin kylään, johon ei ikinä tulisi sähköverkkoa. Tähän mennessä hienoin fiilis itsellä oli siinä kohtaa, kun mentiin Keniassa sinne Victoriajärven rannalle. Se oli 800 oppilaan tyttökoulu. Tämä on yksi parhaita kouluja, josta niin kuin melkein kaikki pääsee yliopistoihin ja näin päin pois. Niin olihan se itselläkin hieno fiilis siinä kohtaa, niin kuin, että no niin, meidän ratkaisu mahdollistaa sen, että nämä 800 tyttöä täällä pystyy opiskelemaan iltaisia, niin niillä on paremmat valmiudet päästä yliopistoihin ja näin. Kakarasta asti väsännyt jotain radiolähettimiä tai äitille teen kukkaruukkuun kosteusmittari. Niin se, että nyt nämä on vähän niin kuin isompia juttuja sähköön liittyen, mutta niin kuin edelleen tehdään sitä, mistä on pienenäkin jo tykännyt. Finnveran rooli meilläkin on ollut merkittävä ihan alusta saakka. Että tosiaan tämä koko homma lähti liikkeelle sillä pienlainalla ja sitten askeleita on siirrytty isompiin ja isompiin rahoituksiin sitä mukaan, kun toiminta on kehittynyt. Käytännössä, jos me ei oltaisi saatu käyttöpääomitusta meidän tuotekehitykseen tai me ei saatu rahoitettua meidän projekteja, niin kyllä vaihtoehto silloin on se, että pitäisi ottaa pääomasijoittaja mukaan rahoittamaan projekteja ja tuotekehitystä, joka tietysti sitten firman alkuperäisiä omistajia ja perustajien osuutta syö. Totta kai siinä tulee tietysti tämmöisiäkin kysymyksiä, että no kuinka pitkään sillä tuolla Korhosen pojalla riittää rahkeet viedä tuota yhtiötä itse eteenpäin vai pitääkö niin kuin miettiä jotain kokeneempia pelureita keulakuvaksi vai mitä. Mukava ollut huomata kuitenkin, että sitä mukaan kun saappaat kasvaa, niin näköjään oma jalkakin kasvaa ihan kohtuullisen hyvin.